Ja sitten lähti käsi kiertämään. Hei. Enpä olisi halunnutkaan vuoroa seuraavana. Katu. Jaha, sillä alkaa hyvin. Eikö mä haluun sen takas? Mä haluan katsoa mikä tää on. Et ois halun. Oh my god. Ois tää tullut Sammu, silloin oli aika balanssi käsi. Ehkä mä koitan sen sinnitellä tälle. According to Keikaku. No! Ok. Ei! Ok! Milloin minun vuoro? No nyt on Matti nostin sen suoraan pakasta ihan turhaa epäin. Oh no! Ei. Oh no! Oh no! Katos perhe. Oh no! You love. Tatu, onks sulla mitään? Mutta plus kakkon. No oi! Ei, Samu! Ei! Muistaakseni silloin punainen viimeinen. Samu ei saa voittaa! Oh fuck me. Let's go wild! Ei vittu. What the fuck, dude? Ei ole muuta minulla. Tatu tie jotta. Mä tiesin koko ajan mikä sillä on käsinä. Katsotaan se paljon väliä. Time to rip. Rip all the hands. Aha! No hyi vittu. No hyi vittu. Uno pilalla. Pelkkää paskaa tilalla. Samu, sä et vuoron. Satu, oota hetki. Ei. Samulla olisi ollut paljon parempi. Niinkö luulet, Herman? Jee! Samu saa eikä tappu käydä. W-
Voi kyrpää! Se puhelu olisi vaihtaa suuntaan, niin olisi ihan hyvä. Tapas se silloin punainen. Never mind. Tapas. En usko sinua. Tämä on 6 korttia. Mielelläni nalle. No. Vittu. Musta. Mitä? Jaa, 20. En sitten. Ei vittu, kai vihto on nousee. Oho. Vittu, se oli 1, tottakai. Ei saatana. Thank you. Oikeus on toteutunut. Se on aina savun peleistä kiinni, että kuka voittaa. Eikä oo. Paska puhetta, sanon minä. Paska puhetta, mutta uskotaan. Usko puhetta, mutta paska. Ai jaa, en halua. Onko pahuks pakko, jos ei tää oo? Ole hyvä. Tää on ihan huono käsi. Ei ole. Onpas. Ei! Jos se on kerta niin huono, niin anna takaasi. What have you done? Ai jaha. Ei ole. Tero, miksi et varoittanut sitä? Ei se kysyny. No niin. Hehehe. Tietty. No okei. Tatu on ollut hiljaa. Tähän se juo niin. Pistän vihreäksi. Toinenkin.
Iru menee kirru mun kurssi. Tuu vaaraa. Varokaa heikkoa jäätä. Ei, kun se on vittu sinistä. No! Elä pelaa Tatuun pussiin. Oi vittu. Mähän sanoin, että se on Samusta kiinni. Maisteri kiitti. Ei vittu. Samu. Vitu lauta. Minä olisin nostattanut Tatulla 33 siinä. No ois varmaan nostattanut. Mitä vittua. Eihän sillä edes ollut sinistä. Olihan sillä se yksi. Mä pistin sen punaiseksi. Sitä sillä ei ainakaan ollut. Sinä on sinistä, hehehe. Tuo johtui siitä, kun Tero pelasi tuon kortin, vittu. Suunnan vai? Ei helvi. Jaa, hyvin vittu, nahvon eroamista. Joo, tota... Ei vittu, Tero on... Tero on kaa se käsi. Noo! Okei, pidä se siellä. Älä tule tänne. Pysy kaukana. Just olin juomassa perkeistä, katsotaan, että ei, unelmien power hand lähtee sinne. Tatu, sulla tulee ole ikävää, jos ei suunta vaihdu. Tai käy noin. On tämä kyllä vittu, aina kun mä pelaan varipaa, niin siihen tullaan samaan tien sitten. Ei oo sekuntia, niin siihen laittaa uusi päässä. Ei vittu oikein. No se on aina kun se on toi Matti. What? Mitä? Kusipää homo. Ei mulla ikinä tuu niitä tilaisuuksia, et vois tollain värimailla kiusaa. Et ois sopivasti siinä vieressä. Oi vittu. Et ikinä arvaa mitä mulla on. Mikä sillä on? En tiedä passaako sitä kertoo. No. Onko se semmoista epäätä? Ei vittu. No, kyllä mä odotin, että... Kyllä mä odotin, että sä olisit sanonut, koska kyllähän mä nyt kusin ihan vitusti sun muroihin sinne, kun mä heitin sen vitun väriin vaan.